Sehän oli, kuitenkin se oli hiekkakentän aikaa ja pallot oli kovia ja kumuraa lyötiin. Ja kyllä se muistan vaan sen, että kun yläkertaisen lyön, niin siihen sai siihen eteen. Niin se kimposi niin siis hirveästi se pallo, että jos ei päässyt nousevan palloon, niin se oli kyllä menoa. Että siellä joutui kyllä niin kuin opettelemaan oikeastaan sitä niin kuin kopparipeliä. Ja nimenomaan kantapään kautta välillä. Mutta sitten sieltä varmaan löytyi kyllä taas semmoinen niin kuin ajatus siihen omaan peliin. Ja just siihen, että pelataan paljon eteenpäin. Ja ei päästetä palloa maahan, jos suinkin mahdollista. Että tuli niin kuin nämä syöksykopit ja tämmöiset, mitkä sitten kuitenkin oli vähän niin kuin mun tavaramerkkikin siellä. Häntä saattelemaan eteenpäin. Tämä valtakunnan paras vaihtaja. Loppuottelussa kuitenkin tehottomana pelannut Astolainen, jonka lyönti Sirviälle kopitti. Sami Sirviä! Ottaa kopin, ottaa syöksykopin. Honka Lehto on pelistä pois. Etenijöitä taas ei saa ykköspesää pidemmälle. Tässä saattaa olla ratkaisu. Tässä saattaa olla Suomen mestaruuden sinetti. Kopin lyönti. Mihinkä se menee? Se on laiton lyönti. Nyt kun jälkikäteen miettii, no kyllä oikeastaan aikaisemmin kohdannut ajatusta asialle, mutta ehkä se hiekkakenttien kokemus siellä kuitenkin sitten niin kuin paistui myöhemminkin läpi, että tämä niin kuin tietyllä tapaa osasi palloa ja lyöjää kunnioittaa, mutta niin kuin tiesi kuitenkin, että millä tavalla pallon pitää ehtiä, että niin kuin sen pystyy katkaisemaan tai voi vielä pallon tehdä tai jotain vastaavaa. Miten sä päädyit pesäpallon pariin? No ja silloin on ollut isosti vaihtoehtoja, että kaikkihan siellä pelasi pesistä. Ja sitten oikeastaan Lindsbergin Lauri oli, mä olin Tepon kanssa paljon tekemisissä. Ja Laurihan veti siellä junioreita Vuoketin vedossa ja sitten mentiin siihen mukaan. Ja tietysti pallon kanssa oltiin tekemisissä muutenkin kuin treeniaikaa ja siitä se sitten läksi, että niin kuin, ehkä just tälleen kaverin kautta ja sitten kuitenkin tykkäs kilpailusta ja pallosta ja pelistä, niin helppo yhtälö. No siihen aikaanhan harrasteltiin oikeastaan sitä, mitä telkkarista tuli, että jos oli pudiskisat, niin pelattiin pudist ja mäkiviikolla hypättiin mäkeä ja hiiheltiin ja ei ollut näitä sosiaalista mediaa ja tietokonepelejä, niin häiritsemässä, niin kaikki urheilu oikeastaan, mitä vaan keksin, niin piti kokeilla. Ja se oli kyllä niin kuin aika kivaa lapsuutta, kyllä ainakin näin jälkikäteen ajateltuna, että oli kavereita, jotka oli samanhenkisiä ja harrasti ihan yhtä monipuolisesti kaikkea. Niin aina löytyi tekemistä ja aina löytyi kavereita, oli se tekeminen mitä tahansa, mutta on aika monipuolista urheilua kuitenkin. Sinä et aloittanut peliuraasi kopparin paikalla. Joo, ykkösvahti oli junnuissa ja silloin vedossa tietysti kun oli, niin muistan, että edes pelasin silloin kaikki tilanteet takatilanteessa ja meni koppariksi. Ja mä pelasin sitten, sanoisin nyt 16-vuotiaaksi asti, niin pelasin edessä. Ja mikä sitten sai siirtymään taakse, niin oli varmasti se, että 16-vuotiaana oltiin vanhoja, oltiin CP-poikia ja A-poikia pelissä oltiin tuolla Raahessa. Ja joku isompi poika vetää suoraan sääreen pallon ja siepparina pelasin siinä. Ja voi sanoa, että silloin iski semmoinen pelko, että ei tästä uskalla oikein olla. Että Suomen sarjaa pelattiin Jimi kakkosessa ja Kajania vastaan ja Korhosen Timo oli yli 190 senttisellä varrella ja vanhalla pallolla ja hiekkakentällä lyömässä ja itse oli edessä. Tuli mieleen, että ei tässä ole mitään järkeä, eikä mä uskalla siinä pelata. Ja mä olin lopettamassa silloin. Lukion lähetti justiin ja mä ilmoitin, että tämä on tässä. Että ei yksinkertaisesti uskalla ja satsataan kouluun ja kaikkea tämmöistä näin. Sitten kävi silleen, että Korsen Tapsa ja sitten Allo tuli ykkösen pelijohtajaksi. Olisiko sillä tavalla ollut vielä, että Epe lähti pois. Koros Ilpo lähti kanssa sitten pois ja sitten siellä aukesi niin kuin paikat. En mä tiedä, oliko ne ajatellut mua koppariksi tai... Mutta Allu soitti kuitenkin silloin syksyllä, että jos tulisi kuitenkin rinkiin. Ja sanoin Allulle suoraan, että etumieheksi ei rupea
Pakkaseen harjoitusrinkiin ja sitten taakse vakiintui pelipaikka. Ja samaan aikaan kun Janne niin kun sitten otettiin sitten aika pian, Janne otti taas ottaa heti pelipaikan siitä ja mulla oli sitten kyllä kilpailijoita, että Rusasen Antti muistaakseni oli silloin ja Meike oli ja oli muitakin niin kuin taakse vaihtoehtoja, mutta sitten jossain vaiheessa seuraavaa kautta niin minä taisin voittaa tämän kilpailun ja vakiinnutin paikkaan. Se oli joko käytännössä pesis ohi tai sitten se oli just tällä tavalla, mitä en itse olisi oikeastaan nähnyt, että se tällä tavalla voisi mennä, että heti siirryttäisiin tuosta niin kuin ykkösjoukkueeseen ja sitten pelipaikka siirtyisi mahdollisimman kauas syöttölautasesta, että ykkössarja peli Kouvola oli vieraana, joka oli ihan niin kuin ylivoimainen ennakkosuosikki ja taisin päästää siellä takakentällä 2+8 juoksua. Musta äiti sanoi näin pelin jälkeen, kun siellä oli se vanha sauna siellä kolmas Sotkamosta, että hän luuli, että tämä jäätty sinne saunan taakse piiloon, kun monen kerran sieltä kävinkään palloa hakemaan. Okei, siinä pelissä sitten kävi pieni munkki, että sainkin löytyäkin jonkun läpilöinnin ja taisi kunnarakin tulla, mutta miinukselle jäänti aika pahasti. Ja ei se koppari ura lähtenyt ihan huipusti liikkeelle kyllä. Kuitenkin sitä luottoa tuli, että se epäonnistua, eikä tarvinnut pelätä sitä, että heti olisi vilkissä. Niin kuin itseluottamusta sai niin kuin kasvattaa, että niin kuin silleen tietysti pitää antaa kunnia Alulle ja Tapsallekin, että näkivät ja heillä oli näkemystä, ja niin kuin, että mihin suuntaan sitä porukkaa pitäisi viedä. Kyllähän se menestyksen avaimet, ainakin niin kuin mun aikaan, niin tehtiin kyllä ehdottomasti niin kuin heidän toimestaan. Sirviä pysyy kuitenkin pesänä tuntumassa toisella vetää sitten kakkoselle. Sinne lyönnin, jolla nyt sitten ainakin mennään kakkoselle. Ties vaikka kolmoselle, Sirviä lähtee kunneria ylittämään, eikä sille ankkurit mitään voi. Sirviä löytäilee, kävelee lähes kolmospesälle ja muulettaa komeasti tuon upean lyönnin jälkeen omasta paikasta. Sieltä, josta Tomik Sirviä runkosarjassa löi 4 kunneria, tulee nyt sitten kauden 5. tyhjään kenttään. Jonkun verran siinä tuli kunnareita nolla tilanteessa, mutta se toi pystäri niin vakiintui enemmän semmoiseksi punton sanoja lainatakseni jalostuneen viistomailaksi, että sitä oli niin helpompi hallita. Ja se tipahteli kyllä sinä vuonna väliin hyvin, että niin tietysti silloin kun kärkimiehenä joutuu toiseen rooliin, niin ei siinä hirveästi paineitakaan semmoisia ole, että pystyi lyömään suht painettomassa tilanteessa, mutta tilanteessa tuli aika paljon ja tietysti onnistumisia tuli, että niin kuin, se oli niin kuin, itse arvostan sitä niin kuin lyöntimäärää myöskin aika korkealle, että niin kuin pystyi niistä tilanteista kuitenkin niinkin paljon sitten lyömään. Ja siitä on jotain muistikuviakin. Sotkamossa pelattiin jotain peliä ja en edes muista joukkuetta, mutta hirveä takaväärä, tolppa takaväärä tuli ja pystyi mailla kakkospolttajan taakse ja juoksu. Muistan elävästi vielä niin kuin sen tunteenkin, kun tulee takaväärä ja sitten oli niin kova luotto siihen lyöntiin, niin sinnehän se väli ui. No ehkä sitten, jos mennään niin kuin pitemmälle, niin se 97, kun sitten Sotkamossa lähti pois, niin se tiikerivuosi oli ehkä niin kuin, jos miettii niin kuin pesäpulan kannalta, niin ehkä paras. Et muistaakseni silloin oli kärkille, siis ykköselle menoprosentti oli kuitenkin jotain 85 yli ja pystyi niin kuin, kuitenkin se oli iso muutos ja tietysti vähän haaste silloin niin kuin lähteä Sotkamosta pois ja olisi voinut tietenkin jäädä nauttimaan Sotkamon menestyksestä jatkossakin, mutta ehkä ihmisenä kasvamiseen ja tämmöisten tekijöiden seurauksena varmasti oli hyvä siirto niin kuin siinä vaiheessa. Että istuttiin tai päästiin Helsinkiin ja aivan loistavia joukkuekavereita löytyi sieltäkin. Ja kiinnostusta oli, että kyllähän niin kuin mediat oli kiinnostuneita ihan eri tavalla kuin aiemmin. Ja haastatteluja tehtiin telkkariin ja lehtiin. Okei, meillä ei Helsingissä käynyt ihan riittävästi yleisöä. Kävi jonkun verran, mutta ei niin paljon kuin olisi odotettu. Sitten kun maakuntiin mentiin, niin yleisöennätykset taisi paukkua aika monessakin paikassa. Ja
semmoinen, oltiin vähän niin kuin kaupunkilaisia, vaikka kaikki oli maalta muuttaneita ja meitä oli suurin piirtein roudattu Helsinkiin, mutta semmoinen tietynlainen vastakkainasettelu siitä ostoporukka ja pitäjien porukat, niin siinä selvästikin oli. Ja, mutta se kiinnosti yleisöä ja kiinnosti mediaa, niin se oli ihan mun mielestä Pesiksen kannalta oli huippujuttu ja tietysti sääli, että se niin kuin kuistui siihen 2 vuoteen. Talvisarjaa pelattiin Paasossa ja muistaakseni kävi vielä sillä tavalla, että Huotarin Mikko löi hyvän välilyönnin ja olisikohan se koko Jarkko lähtenyt 3:lta ja niin sain elämäni parhaan heiton aikaiseksi ja tapoin Eteniän kotipesää ja samalla polvesta paksahti eturisti sinne poikki ja sehän oli lopun alkua sitten, että niin kyllä se oli vähän semmoista selviytymistä sitten se jatko siitä, että vaikka oli ihan ok pelejä ja tommosia, mutta et ei sitä enää nauttinut sitten sillä tavalla, kun ei pystynyt käyttää omia parhaita ominaisuuksia, niin se oli vähän niin kuin silleen loppu-urasta aikamoinen pettymyskin, että näin kävi, mutta ei loukkaantunut sille mitään voi, että niitä tulee ja ehkä näin jälkikäteen ajateltuna niin ura olisi varmaan pitempi ollut, että mulla ei ollut mitään hinkua lopettaa ja nautin kyllä lajista ja olisi varmaan vielä voinut kyllä tätä 30 vuotta ihan hyvinkin pelata, mutta niin poika syntyi 2004, niin se vei sitten niin kuin, ajatukset sitten niin kuin vähän siihen. Oliko se 2004, kun mä olin vielä siinä Järvenpäässä puolikkaan. Kyllä. Puolikkaan kesän vielä siinä mukana, mutta se välivuosia siihen ja ura oli niin kuin silleen paketoitu, että ei ollut enää hinkuun lähteäkään ja jalka oli siinä kunnossa, että ei niin kuin todellakaan halunnutkaan. Joitakin kyselyjä tuli sinne vielä, mutta järki tuli päähän itsellä, että ei enää. Ja sitten tuli Pattiolta tuli soitto. Se haaste oli siihen pari välivuotta siihen, niin se oli kyllä aivan huikea haaste ja ei tarvinnut hirveän paljon miettiä, että niin kuin lähteekö. Sinänsä oli kiinnostanut jo aiemminkin toi niin kuin peli. Jannen kanssa joskus juteltiin sillä tavalla, että hän rupeaa pelijohtajaksi, mä rupean valmentajaksi. Mutta ehkä se pelijohto sitten kuitenkin tuosta sellainen niin kuin vastuunotto koko toiminnasta, niin ehkä se oli sitten se sopiva haaste siihen saumaan. Se mestaruusvuoden Pattiojen porukka niin oli silleen kyllä helppo vedettävä loppuviimeksi, että no siis kai se kun kesällä istui kysymys, niin opettajiahan sinne paljon niin kuin seuloutuu, että liikunnan ja terveyden opettajana on Helsingissä ollut oikeastaan niistä Tiikerin vuosista lähtien, että nämä tripit tänne Fraahenkin, niin ne on aika lailla köyden ehdoilla myöskin toisaalta tehty, että niin kuin kesä on vapaa ja silloin voi poti lähteä liikkeelle. Ja tietysti on hyvä valmennustiimi muun muassa Raahessa, että on ollut Luudonjaria ja muitakin henkilöitä siinä niin kuin auttamassa päteviä kavereita. On saatu homma pelittämään, niin kuin, mutta opettajan hommia Helsingissä tietysti sitten menee oikeastaan. Mulla on 16-vuotias poika ja sitten on tämmöinen 5,5-vuotias poika, niin kyllähän heidän kanssaan sitten aika muutenkin kuluu. Ei tarvitse tekemistä keksiä. Jotenkin kun tätäkin haastattelua tehdään, niin omalta uralta on niin kuin aina jäänyt sellainen kiitollisuus oikeastaan niin kuin Jymyä kohtaan, että niin kuin on saanut sen mahdollisuuden ja kasvanut pelaajaksi. Ja miksei pelijohtajaksikin, niin kun siellä on ollut hyviä kavereita ja pelikavereita ja hyviä pelijohtajia, keltä on pystynyt niin kun omatkin oppinsa niin kun ammentamaan. Niin kun, vaikka tässä on tullut toimittua niin kun monellakin puolella Suomea, niin ei se sotkamolaisuus sieltä minnekään häviä. Ja nimenomaan iso osa Jimmy on edelleenkin mulle. Mulle vaikka aikaa on siitä, että siellä on niinku vaikuttanut ja töitä tehnyt. Kiitoksia vain. Lämpimät onnittelut ja kiitoksia Sami Sirviö paljon haastattelusta. Kiitos paljon.